koulun juhla. Tänään on koulun ulkoilmajuhla. Pipsa on odottanut sitä pitkään. Tässä ovat Pipsan ystävät. Kaisakissa, Lottalammas, Kerkkokoira, Rebekkakani ja Pedro Poni. Hei kaikki! Hei Pipsa! Minä tykkään juhlista. Minä myös. Mistä tykkäät eniten? Kasvomaalauksesta. Minä tykkään ilmapalloista. Minä tykkään eniten pomppulinnasta. Minä tykkään kaikesta. Hoho, mainio oivallus, Pipsa. Törmätään taas, Pipsa. Törmätään vaan. Jyri, mikä sinusta on parasta? Ino Auru. Voi sentään. Täällä ei taida olla yhtään dinosaurusta. Ehkä täältä löytyy dinosaurusilmapallo. Onkohan täällä dinosaurusilmapalloja? Ihan taatusti. Voidaanko me hakea kasvomaalaukset ensin? Totta kai. Neiti Kani on tehnyt Pipsan ystävistä tiikereitä. Kas noin, Lotta. Nyt sinä näytät tiikeriltä. Kiitos, neiti Kani. Vau! Sinulla on kivat kasvot, Lotta. Oletko sinä kissa? Minä olen tiikeri. Pipsa, haluatko sinä kasvomaalauksen? Kyllä, kiitos. Voinko minä olla vaikka norsu? Voi sentään, en osaa maalata norsua. Ehdotan tiikeriä. Selvä, saanko tiikerin? Kas noin, Pipsa. Nyt sinä olet tiikeri. Minä olen tiikeri. Jyri, mikä sinusta tehdään? Dinosauru. Dinosaurusko? Jospa tekisinkin sinusta tiikerin, sen minä osaan hyvin. Minä olen tiikeri. Niin, minäkin. Miau. Tiikerit ei sano wuff wuff. Miksei muka sano? Koska tiikerit on isoja kissoja. Miau. Ja minä olen kissa. Kaisa, voitko sinä näyttää, mitä tiikerit tekevät? Hyvä on. Tiikerit hiipivät hitaasti saalista kohti ja sitten hyppäävät. Tiikerit haluavat nuolla itsensä puhtaiksi. Ja silloin, kun tiikerit on tyytyväisiä, ne kehräävät. Tervehdys. Hyvä tavaton. Onpa täällä tiikereitä. Minä opetan, mitä oikeat tiikerit tekevät. Mitä te pikkutiikerit haluatte nyt tehdä? Dinosauru! Tosiaan. Meidän pitää etsiä Jyrille dinosauruspallo. Haetaan pallo jokaiselle. Päivää, rouva Gaselli. Me haluaisimme ilmapalloja. Se järjestyy. Minulla onkin monenlaisia palloja. Saanko norsu ilmapallon? Siinä on Pipsalle. Saanko minä kengurun? Leijonan. Apinan. Papukaijan. Huhuu, kaikkia kyllä löytyy. Yksi toivomus jäljellä. Jyri haluaa pallon, jossa on dinosauruksen kuva. Oi sentään. Minulla ei ikävä kyllä taida olla dinosauruspalloa. Oho. Älä huoli, Jyri. Minulla välähti. Me otamme kaksi pitkulaista palloa. Kaikki tarkkana nyt. Mitä isäpossu tekee ilmapalloilla? Näin ikään. Arvaako kukaan, mikä se on? Onko se kenguru? Hoho, sehän on... Dinosauru! Niinpä niin, dinosaurus. Isäpossu on tehnyt dinosaurusilmapallon. Dinosauru! Nyt pomppulinnaan! Pipsasta on lystiä pomppia pomppulinnassa. Kaikista on lystiä pomppia pomppulinnassa. Kaikkien aikojen kivoin juhla! Leija! On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja hänen perheensä ovat lähteneet puistoon. He aikovat lennättää Leijaa. Jyri on ensimmäisenä vuorossa. Jyri juoksee niin lujaa kuin pystyy. Mutta Leija ei lähde lentoon.
parempaa. Nyt on minun vuoro. Pipsa kipittää, minkä jaloistaan pääsee. Mutta Leija ei lähde vieläkään lentoon. Leija ei nouse ilmaa, jollei tuule. Juokseminen on turhaa. Ei auta kuin odottaa, kunnes tuuli vähän yltyy. Joo. Katsokaa, alkaa tuulla. Nyt tuuli yltyy ja Leija lähtee lentoon. Nyt tuulee navakasti. Tuuli yltyy entisestään. Juri! Pipsa! Kiitos, isä. Isäpossu lennättää Leijaa. Hurraa! Korkeammalle! Isäpossu lennättää Leijaa taitavasti. Wow! Niin, minä olen tämän alan asiantuntija. Varo puita! Leija voi takertua puuhun. Tämä on helppoa. Voi sentään. Leija takertui puuhun. No he. Älä itke, Jyri. Isä hakee Leijan pois puusta. Hurraa! Niin. Lapset, varokaa kurälätäkköä. Saadaanko loikata lätäkköön? Johan! Tulisitte ihan kuraisiksi. Voi. Hetkonen, sanoi Putkonen. Kiipeä varovasti, isäpossu. Tämähän on helppoa. Varovasti nyt. Vielä vähän kauemmas, isä. Isäpossu, se oksa ei kyllä kestä sinun painoasi. Pötyä. Painoa ei ole grammaakaan liikaa. Noin. Hurraa! Isäpossu irrotti Leijan puusta. Wow! Voi sentään. Kuraa roiskui kaikkien päälle. Kura karaisee. Onneksi isäpossu ei loukannut itseään. Ja Leijaa voi taas lennättää. Äiti, nyt kun ollaan kuraisia, voidaanko loikata lätäkköön? Loikatkaa, veikkoset. Eikö se kura karaise? Isäpossu pyykkää. Pipsa ja Jyri hyppivät kuralätäkössä. Äiti ja isä hyppivät kuralätäkössä. Kaikki hyppivät kuralätäkössä. Kuralätäkössä hyppiminen on ihan yhtä hauskaa kuin Leijan lennättäminenkin. Lapsen vahdit. Äitipossu ja isäpossu lähtivät ulos viettämään iltaa. Mummipossu ja ukkipossu vahtivat lapsia. Mummipossu! Ukkipossu! Ummiasu! Apausu! Tervehdys, pikkuiset. Tervehdys! Pipsa, Jyri, sänkyyn ja sassiin. Hyvää yötä, isin pikkupossut. Hyvää yötä, kauniita unia. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, isä. Onpa kilttejä lapsia. Pankaa nyt silmät kiinni. Pannaan, äiti. Kuuliaisia. Äitipossu ja isäpossu lähtevät. Pipsa ja Jyri osaavat totella. Äitipossu käski sänkyyn ja siellä he nukkuvat jo. Lapsen vahdeilla on loko isää.
Jyri, Jyri, nukutko sinä? Jostain kuuluu ääntä. Eiköhän olisi syytä käydä yläkerrassa. Pipsaa, Jyri, oletteko te hereillä? Johan nyt. Sikeässä unessa. Joten se kova mekkala tuli jostain muualta kuin täältä. Minä en kuule mitään. Kyllä lapset varmaan ovat nukahtaneet. Katsotaan televisiota. Puutarhan hoitoa. Tänään puhutaan ruusuista. Mainiota, sieltä tulee puutarhanhoito-ohjelma. Tellervo on piikikäs ruusu. Se leikataan poistamalla kuolleet ja hennot oksat, minkä jälkeen versoja lyhennetään. Mummi possu. Pipsa, Jyri, teidän pitäisi olla nukkumassa. Jyriä ja minua ei yhtään nukuta. Saadaanko me valvoa? Jaa, jos te Kotvasen valvotte, niin ehkä alkaa nukuttaa. Ruusutarhan lajit kannattaa valita ilmaston vaatimusten mukaan. Esimerkiksi Persian keltaruusu ei menesty kaikilla vyöhykkeillä. Tämä ohjelma on tosi tylsä. Ukkipossu, leikitäänkö sitä leikkiä, jossa viskelet meitä ja otat kiinni? Hyvä on, vain yhden kerran kumpaakin. Onpa sinusta tullut painava tyttö. Nyt on Jyrin vuoro. Minun vuoro. Ukkipossu taitaa kyllä olla vähän väsynyt. Mummi possu, minulla välähti. Leikitään hippaa. Sippa, ota kiinni jos saa. Siellä minun kiinni saa. Äitipossu ja isäpossu palaavat kotiin. Toivottavasti meidän pikkupossut nukkuvat. Huhu, onko ketään kotona? Pikkupossut nukkuvat. Ja isot possut myös. Polkupyörät. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri huristavat pyörillään. Onpas siinä muhkea kurpitsa. Isäpossu on ylpeä kurpitsastaan. Osaan kasvattaa vain kurpitsoita, koska kurpitsapiirakka on herkkuani. Vauhtia, Jyri! Kerkko, Lotta ja Katariina! Pipsa ja hänen ystävänsä Kerkkokoira, Lottalammas ja Katariina Kani ajavat polkupyörillä. Jyri polkee kolmipyörää. Jyri on hidas kuin etana. Ajetaan kilpaa isäpossun kurpitsalle. Jos me ajetaan kilpaa isän kurpitsalle, meidän täytyy muistaa olla tosi varovaisia. Isä ei tykkää yhtään, jos kurpitsa hajoaa. Kurpitsa ei hajoa. Mentiin, tytöt! Pipsa ja hänen ystävänsä ajavat kilpaa isäpossun kurpitsalle. Hei, varokaa kurpitsaa! Hurraa! Pipsa, varo isän kurpitsaa. Anteeksi, isä. Katsokaa Jyriä, hän matelee. Jyri ajaa vielä lasten pyörällä. On sinullakin lasten pyörä, Pipsa, koska siinä on apupyörät. Minäpä huristan ilman apupyöriä. Minä myös. Ja minä.
Ajetaan taas mäen päälle. Tuletko sinä, Pipsa? Jospa minä jäisin tänne. Hei sitten. Hei. Pipsa toivoo, ettei hänen pyörässään olisi apupyöriä. Isä, voidaanko me ottaa apupyörät pois? Mutta osaatko ajaa ilman niitä? Luulen niin. Hyvä on, Pipsa. Otetaan ne pois. Isäpossu ottaa apupyörät pois. Oletko varma, että haluat ajaa ilman apupyöriä? Olen minä. Onkohan se hyvä ajatus? On se hyvä ajatus, katsokaa. Ei naurata yhtään. Ei ole helppoa ajaa ilman apupyöriä. Autanko minä sinua? Kyllä, kiitos, isä. Hyvä on. Valmiina, paikoillasi. Hus! Pidä lujasti kiinni. Ole huoleti, et voi kaatua. Näyttää hurjan hyvältä, Pipsa. Muista pitää kiinni. Jatka polkemista. Pipsa ajaa ihan itse ilman apupyöriä. Isä, miksi teit noin? Pyöräilit ikuisuuden ihan itse. Pyöräilinkö? Olet taitava pyöräilijä. Olenko? Osaan minä pyöräillä. Olen oppinut jo. Minä en tarvitse enää apupyöriä. Kerkko, Lotta, Katariina, katsokaa. Minä pystyn jättämään apupyörät pois. Olen taitava. Aitan kilpaa isän kurpitsalle. Pipsa, varo minun kurpitsaani! Minä aion voittaa! Pipsa ei katso eteensä. Voi sentään. Pipsa rusensi isäpossun kurpitsan. Anteeksi, että minä rusensin sinun kurpitsasi, isä. Viis kurpitsasta. Sinun ei onneksi käynyt kuinkaan. Etköhän muista tästä edes olla varovainen? Enkä minä muista, isä. Hyvä. Nyt kun kurpitsa on murskana, minä voin leipoa siitä kurpitsapiiraan. Kurpitsapiiras on herkkua! Ja koska isän kurpitsa on niin suuri, piirakasta riittää palanen teille jokaiselle. Okkonen. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri ovat huviretkellä. Nallen kupissa on nyt mehua. Kuinka sanotaan? Kiitos paljon, Pipsa. Ole hyvä vain, Nalle. Seuraavana on vuorossa herra Dinosaurus. Kuinkas nyt sanotaan? Ole hyvä vain, herra Dinosaurus. Maistuuko teille kummallekaan pikkuleipä? Meillä ei ole nälkä. Joten Pipsa ja Jyri saavat syödä loput pikkuleivät. Kiitos, Nalle. Mikä tuo outo ääni oli? Pipsa, Jyri, tulkaa pian sisälle. Äiti, kuului iso jyrähdys. Ukkonen jyrisi. Kohta tulee vettä kuin saavista kaatamalla. Äkkiä sisälle ennen kuin kastutaan. Hoho, turha huoli. Saadaan vielä odottaa sateen tuloa. Taivas tummenee tummenemistaan. Tulee ukkonen. Pipsa, Jyri, toitteko kaikki lelut puutarhasta? Dinosauru! Hyvä. Herra Dinosaurus on turvassa. Nalle! Nalle jäi puutarhaan! Se kastuu! Ei hätä ole tämän näköinen. Isä hakee Nallen turvaan. Nopeasti sitten. Sade alkaa kohta. Minä olen ukon ilman asiantuntija. Sade ei ala aikoihin. Selvä juttu. Ihan turha pelätä kastumista. Voi sentään. Nalle on litimärkä. Totta tosiaan. Se täytyy kuivata.
Voi raukkaa. Kas noin, Nalle. Nyt olet kuiva. Kuka sääli isäpossua? Minä olen myös kastunut. Voi anteeksi, isäpossu. Kuivataan sinutkin. Kas noin, isäpossu. Nyt sinä olet kuiva. Oho. Sade tulee sisälle asti. Lattia kastuu. Voi sentään. Mikä neuvoksi, isäpossu? Turha huoli. Isäpossu keksi laittaa lattialle sangon. Oiva keksintö, isäpossu. Helppo homma. Pian, hakekaa lisää vesiastioita. Oiva keksintö. Helppo homma. Äiti, ukkonen jyrisee kovaa. Ei syytä huoleen. Turvassa ollaan. Lasketaan salamien ja jyrähdyksien väli. Mitä pitempään lasketaan, sitä kauempana ukkonen on. 1, 2, 3. Päästiin 3. 1, 2, 3, 4, 5. Päästiin 5. Ukkonen on menossa pois. Ukon ilma on ohi. Hurraa! Kaatosateesta on jäänyt puutarhaan monta kuralätäkköä. Pipsa loikkasi oitis kuralätäkköön. Kaikki loikkasivat kuralätäkköön. Ukon ilmat ovat kivoja. Ne jättävät kuralätäköitä. Lits, lats, lats, lits. Soittimet. Äitipossu ja isäpossu ovat siivonneet taloa. Tämä vanha laatikko löytyi siivotessa ullakolta. Arvaatteko, mitä siellä on? En osaa. Laatikossa on soittimia. Wow! Ne ovat kyllä tomuisia. Tätä viulua minä soitin pienenä tyttönä. Äiti, osaatko sinä soittaa sitä? En ole soittanut vuosikausiin. Soitan nyt, Johan äiti. Toivottavasti en ole unohtanut. Bravo! Saanko minäkin soittaa viulua? Oikea ote on tärkeä. Minä tiedän sen. Voi sentään. Tuo ei taida olla oikea tapa soittaa viulua. Jyri haluaa kokeilla. Oikea ote on tärkeä, Jyri. Jyrinkään soitto ei kuulosta oikealta. Viulu on hirmo vaikea soittaa. Pipsa, mitä jos kokeilisit tätä rumpua? Kiitos, isä. Nyt kuulostaa paremmalta. Rummuttaminen on hauskaa. Hoho, mainiota. Niin, kuulostaapa hyvältä. Tämä on isäpossun harmonikka. Minä soitin tätä äitipossulle, kun tapasimme. Voi isäpossu, muistan tuon laulun. Jyrikin haluaa soittaa harmonikkaa. Oletko varma, Jyri? Harmonikka on vaikea soitin. Jyri, harmonikkaa on melkein yhtä vaikea soittaa kuin rumpua. Hyvä on, Jyri. Harmonikka taitaa olla liian iso soitin Jyrille. Isä, mitä muita soittimia laatikossa on? Vain tämä torvi. Haluan kokeilla. Sitä puhalletaan kovaa.
Tuo ei kuulosta oikealta. Ihan mahdotonta. Minä osasin muistaakseni soittaa sitä. Tuo ei todellakaan kuulosta oikealta. Antakaas, kun tämmönen voimamies näyttää teille. Ei kuulosta vieläkään oikealta. Pipsa on oikeassa. Tätä on mahdotonta soittaa. Älä välitä, isä Possu. Olet harmonikkataituri. Soitat sitä upeasti. Minä tosiaan soitan kauniisti, vaikka itse sanonkin. Minä soitan sitten viulua. Ja minä soitan rumpua. Äiti Possu soittaa viulua. Isä Possu vetelee harmonikkaa. Pipsa pärisyttää rumpua. Mutta mitä Jyri soittaa? Jyri puhaltaa torvea. Äiti ei osannut soittaa torvea. Isä ei osannut soittaa sitä. Eikä minäkään osannut soittaa. Mutta Jyri osaa soittaa sitä. Lounas. Pipsa ja Jyri tulivat mummipossun ja ukkipossun luokse syömään. Mummipossu! Mummiassu! Tervehdys, pikkuiset. Haluaisitteko hakea mummille kasviksia puutarhasta? Totta kai! Ukkipossu! Apossu! Tervehdys, Pipsa ja Jyri! Ukkipossu kastelee kasvimaataan. Hän on kasvattanut kaikki kasvikset itse. Mikä tämä on? Dinosaurus! Vai dinosaurus? Hohohoho! Eikö hän valita kasviksia lounaalle? Pipsa, muutama tomaatti tarjolla. Tomaatit on hyviä. Jyri, syötkö sinä tomaatteja? En syö. Jyri ei tykkää tomaateista. Voi sentään. Kukas tykkää lehtisalaatista? Minä ainakin. Minä en. Jyri ei tykkää lehtisalaatista. Voi sentään. Täytyyhän täältä Jyrillekin jotain löytyä. Maistuuko kurkku? Jyri ei pidä kurkusta. Eikä lehtisalaatista. Eikä tomaateista. Kuulehan, Jyri. Onko sinulla suosikki kasvista? Suklaakakku! Hassu, Jyri. Suklaakakku ei ole kasvis. Ehkä Jyri pitää kasviksista, kun niistä sekoitetaan maistuva salaatti. Oho, tuoretta kurkkua, salaattia ja tomaatteja. Ensin ne täytyy pestä. Pipsa ja Jyri auttavat mummipossua kasvisten pesemisessä. Nyt ne ovat puhtaita. Mummipossu on sekoittanut kasviksista salaatin. Ukkipossu, voitko kutsua muut syömään? Syömään! Mummipossu on leiponut pizzaa. Tässä on salaattia. Se on tehty ukkipossun tomaateista, lehtisalaatista ja kurkusta. Käykää kimppuun! Jyri on syönyt pizzansa. Mutta hän ei pidä tomaateista, eikä salaatista, eikä kurkusta. Voi sentään, Jyri. Etkö syö salaattia? En! Jyri, maista edes tätä mehukasta tomaattia. Jyri, tämä on kurkkua. Ukkipossu kasvatti sen itse. Maista lehtisalaattia, Jyri.
Se on Namia. Moo, älä itke, Jyri. Nyt ukki tekee tempun. Siitä tuli dinosaurus. Dinosaurus kyllä kelpaa. Jyri herkuttelee tomaatilla, salaatilla ja kurkulla. Upeaa, Jyri. Otatko lisää, Jyri? Täynnä! Jyri, etkö sinä jaksa enää syödä kurkua, salaattia tai tomaattia? Jyri ei jaksa syödä enää mitään. Jyri, niinkö täynnä sinun vatsasi on? Jyrin vatsa on täynnä. No jaa. Sinun täytyy jättää suklaakakku väliin. Suklaakakku! Johan nyt! Jyrin ruokahalu taisi tulla takaisin. Pukkuleikki. Pipsa ja Jyri leikkivät äidin ja isän makuuhuoneessa. Loukku auki. Pipsa löysi arkullisen vanhoja vaatteita. Vau! Tämä on isän hattu. Ja tämä on äidin mekko. Jyri, pannaan nämä päälle ja leikitään äitiä ja isää. Siinä on isän hattu. Ja tässä on isän takki. Hei, isäpossu! Nyt on minun vuoro. Tämä on äidin mekko. Tämä on äidin hattu. Isäpossu, sinä tarvitset popot. Minäkin tarvitsen popot. Täytyy näyttää kauniilta, niin kuin äiti. Pipsa löysi äidin meikkirasian. Ahaa! Ensin puuteria. Hurmaavaa. Suditaanpa huulipunaa. Nyt äitipossu on kaunis. Tule, isäpossu. Päivän työt odottavat. Äitipossu näppäilee tietokonetta. Hei Pipsa. Hei Jyri. Anteeksi, kuinka? Pipsa, se oli vain tervehdys. En minä ole Pipsapossu. Minä olen äitipossu. Tosiaan, totta kai. Tervehdys, äitipossu. Tervehdys. Tässä on isäpossu. Jyri. Tervehdys sinullekin, isäpossu. Suo anteeksi. Minulla on kiireinen työ. Haloo? Niin. Sopii, sopii. Juu, kiitos. Hyvästi. Pipsasta on lystiä leikkiä äitipossua. Jyri taitaa kyllä ikävystyä. Odota, isäpossu. Lopetan pian. Noin, hoitui. Tule, isäpossu. Sinullakin on hommia. Hei sitten, äitipossu ja isäpossu. Hyvästi. Isäpossu kaivaa kuoppaa puutarhassa. Tervehdys, Pipsa. Ja Jyrikin. En minä ole Pipsa. Minä olen äitipossu. Ja tässä on isäpossu. Isäpossu tuli auttamaan sinua. Sehän on kaunis ajatus, isäpossu. Kaiva varovasti, koska kuoppa on syvä. Toivottavasti panit vähän huonomman puvun, isäpossu. Haluan röhkiä kuopassa myös. Tää
täältä tulee jäätelöä. Jäätelöä! Pipsa, Jyri, ottakaa ensin nuo likaiset vaatteet pois päältä. Minä olen äiti possu ja tässä on isä possu. Oletko varma? Olen minä. No, missä Pipsa ja Jyri ovat? Juoksevat pois. Sepä vahinko, koska toin heidän lempijäätelöään. Jolle me löydä heitä, niin... No, Pipsa, Jyri, siinähän te olette. Niin, äiti. Me vaan leikittiin sinua ja isää. Nyt meni viisaskin vipuun. Hammas keiju. Pipsa ja Jyri popsivat lempiruokaansa spagettia. Jopas ryystätte. Valmis! Tulipa rauhallista. Mitä tapahtui? Hammas irtosi. Mistä kummasta tuo tuli? Pipsa, käy kurkistamassa peiliin. Aha. Tämä hammas on minun. Se putosi pois. Se oli maitohammas. Ei ole syytä huoleen. Niiden pitääkin pudota. Kasvaako minulle uusi hammas? Kasvaa kyllä. Ja nyt voit odottaa, että hammaskeiju tulee käymään. Hammaskeijuko? Niin, hammaskeiju. Jos sujautat hampaan tänä iltana tyynysijalle, hammaskeiju tulee käymään. Hammaskeiju ottaa hampaan ja jättää sen tilalle kiiltävän kolikon. Minusta tulee isona hammaskeiju. Mikäs Jyristä tulee isona, jokos tiedät? Dinosaur. Dinosaurus. Tule Jyri, mennään nukkumaan. Ei anneta hammaskeijun odottaa. Ennen nukkumaanmenoa Pipsa ja Jyri harjaavat hampaat. Pipsa, mitäs tuo on? Hammas täytyy harjata hammaskeijua varten puti puhtaaksi. Hyvää yötä, Pipsa ja Jyri. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, isä. Hyvää yötä, isän pikkupossut. Jyri, minä en aio nukkua. Pysytään hereillä koko yö ja odotetaan hammaskeijua. Tämä hammaskeiju on myöhässä. Hammaskeijua ei kuulu. Missä se hammaskeiju viipyy? Mikä tuo ääni on? Onko se hammaskeiju? Jyri, kuuletko sinä jotain? Oi Jyri. Jyri siellä vain kuorsaa. Hän oli niin väsynyt, että nukahti. Jyri ei ole kovin hyvä valvomaan. Mutta minä olen. Minä aion valvoa, kunnes hammaskeiju tulee. Minä en aio lukahtua. Hammaskeiju on saapunut. Mutta Pipsa nukkuu. Tervehdys, Pipsa. Tulin hakemaan hampaan ja tuomaan kolikon. Onpa tämä hammas puhdas. Kiitos, Pipsa. Hyvää yötä. Pipsa, Jyri, herätkää. On aika nousta. En minä ollut unessa. Kävikö hammaskeiju? Ei käynyt. Mitä hän tyynyn alta löytyy? Tuossa olet saanut hammaskeijulta kiiltävän kolikon. Hurraa!
kyllä se uni sitten tuli. No, ehkä se uni tuli ihan vain käymään. Ensi kerralla aion oikeasti valvoa, kunnes hammaskeiju tulee. Lume. Pipsa ja Jyri ovat innoissaan. Ulkona sataa lunta. Äiti, saadaanko me lähteä ulos? Saatte, mutta pankaa kunnolla päälle. Ulkona on pakkastanut. Hurraa! Kunnolla tarkoittaa sitten pipoa, kaulaliinaa ja lapasia. Ulkona on pakkasta. Pipsan ja Jyrin pitää panna pipo päähän, kaulaliina kaulaan ja lapaset käteen. Nopeasti nyt! Pipsan ja Jyrin kengistä jää lumeen jälkiä. Lunta on lysti tallata. Voi sentään. Ei naurata yhtään. Jyri, leikitään lumipalloilla. Pipsa teki lumipallon. Jyri, älä karkaa senkin, pikkupossu. Voi sentään. Leikki taisi muuttua liian rajuksi. Anteeksi, Jyri. Jyri, tehdäänkö lumiukko? Pipsa ja Jyri tekevät lumiukkoa. Ensin pyöritetään pallo vartaloksi. Jyri, nyt lumiukolla on vartalo. Sitten lumiukolle pyöritetään pää. Tarvitaan kädet ja silmät ja suu. Jyri löysi kepit lumiukon käsiksi. Pipsa löysi kiviä lumiukon silmiksi ja suuksi. Tämä on sen naama. Nenäksi voidaan panna porkkana. Pipsa haki porkkanan lumiukon nenäksi. Lumiukko näyttää iloiselta, mutta ehkä sitä palelee. Lumiukko täytyy vielä pukea, ettei sen tule kylmä. Jyri löysi lumiukolle lämpimiä vaatteita. Pipon, kaulaliinan ja lapaset. Äiti, isä, tulkaa ulos. Äitipossulla on pipo, kaulaliina ja lapaset. Tuo on ylivoimaisesti komein lumiukko, jonka minä olen nähnyt. Isäpossua viluttaa. Hänellä ei ole pipoa, kaulaliinaa eikä lapasia. Isä, miksei sinulla ole pipoa ja kaulaliinaa ja lapasia? Minä en löytänyt niitä. Ne ovat kadonneet. Minä taidan tietää, missä isäpossun pipo ja kaulaliina ja lapaset ovat. Isäpossun pipo, kaulaliina ja lapaset ovat lumiukolla. Oho! Aarteen etsintä. Ukkipossu ja mummipossu järjestävät aarteen etsinnän Pipsalle ja Jyrille.
Mummipossu piirtää aarrekartan. Ukkipossu hautaa aarteen salaiseen paikkaan puutarhaan. Ukkipossu, tuleeko valmista? Pipsa ja Jyri ovat kohta täällä. Ohoho, tottahan toki tulee, mummipossu. Pipsan perhe tuli. Ja nyt, ukkipossu, he tulivat. Juu, hautaan nyt arkun. Ukkipossu ehti juuri ajoissa. Mummipossu, tultiin kylään. Mummiassu. Tervehdys, pikkuiset. Ukkipossu. Ukkiassu. Ohoi siellä, kullanmurut. Pipsa, Jyri, te pääsette nyt etsimään aarretta. Jossain päin puutarhaa on kätketty aarre. Vau, aarre. Missä se on? Voitte nyt aloittaa etsinnät. Tässä on aarrekartta oppaaksi. Ja Jyri saa ukin merirosvohatun. Ohoi siellä, kapteeni Jyri. Minä en ymmärrä tätä karttaa. Isä, voitko auttaa? Jo toki, Pipsa. Kartat ovat erikoisalaani. Ei tämä ihan helppo ole. Isä Possu, huomaatko, että pitelet karttaa ylös alaisin? Niin, kyllä minä sen tiesin. Nyt selkisi. Aarre on merkitty karttaan punaisella ruksilla. Mutta missä nuo kaksi omenapuuta ovat? Ei hajua. Haluatteko neuvon? Halutaamme. Teidän täytyy katsoa pullosta. Mutta missä pullo on? Minä näen sen! Pipsa on löytänyt ensimmäisen johtolangan, pullopostin. Pullo löytyi! Katsokaa! Olitpa sinä taitava! Sitten luetaan viesti. Oho, tämä viesti on merirosvolta! Äiti, voitko sinä lukea merirosvon viestin? Merirosvon käsialasta ei saa selvää. Merirosvon käsialasta saa loistavasti selvää. Kyllä se vaikeaa on. Merirosvo on selvästi kirjoittanut seuratkaa nuolia. Seuratkaa nuolia. Jyri on löytänyt toisen johtolangan. Nuolten muotoon asetellut kepit. Tuolla, ne osoittavat tuonne päin. Pipsa ja Jyri seuraavat nuolia. Katso, Jyri, avain. Pipsa on löytänyt seuraavan johtolangan, avaimen. Olittepa nokkelia. Nyt rupeatte etsimään aarrearkkua, johon se sopii. Mutta johtolangat ovat lopussa. Ehkä olisi syytä tutkia karttaa. Katso, Pipsa, karttaan on merkitty kaksi omenapuuta. Tässä on omenapuu. Ja tässä on omenapuu. Joten aarre on haudattu tähän. Minä toin lapion. Voi sentään. Täällä ei taida olla mitään. Johan nyt taisi käydä tuuri. Vau! Aarre! Hurraa! Kerro sitä mainiota! Minulla on arkun avain. Vau! Uskomatonta! Kultakolikkoja! Kokonainen omaisuus! Vielä parempaa! Nämä eivät ole kultakolikkoja. Ne ovat suklaakolikkoja. Arkussa on jokaiselle oma suklaakolikko. Hurraa! Suklaakolikot ovat Pipsan ja Jyrin herkkua. Suklaakolikot ovat kaikkien herkkua. Mummi ja ukki, tämä oli kaikkien aikojen paras aarre. Olkaserkku. Pipsa ja Jyri leikkivät puutarhassa. Heitä minulle. Tuo oli liian kova heitto, Jyri. Sääntöjen mukaan minä saan pisteen. Nyt on minun vuoro. Toinen piste. Pipsa, Jyri, teidän olkaserkkunne tulee tänään kylään. Jippii! Olkaa kiva. Jyri, olkaan iso tyttö niin kuin minä. Joten älä sure, jollei hän huoli sinua mukaan leikkeihin. Hoho, eiköhän teille molemmille leikkiseuraa löydy. Olka tuli!
Possutäti toi Olkan Pipsalle kylään. Olka on Pipsan ja Jyrin serkku. Olka on Pipsaa ja Jyriä vähän vanhempi. Kiva kun tulit. Minä olen täällä monta tuntia. Hauskaa päivää. Ruvetaanko leikkimään? Joo, leikitään hippaa. Tykkäätkö sinä hipasta? Sehän on pikkulasten leikki. Aha, tosiaan, mutta Jyri haluaa leikkiä hippaa. Hyvä on. Leikitään Jyrin mieliksi. Kunnon säännöt vai pikkulasten säännöt? Kunnon säännöt. Minä aloitan. Pipsa, sinä olet hippa. Yritä ottaa minut kiinni. Pipsa on hippa. Hänen pitää yrittää saada Olka ja Jyri kiinni. Et sinä minua kiinni saa. Jyri, sinut minä saan kiinni helposti. Sinä olet pieni. Tuo on epäreilua. Sinä autat Jyriä. Koska Jyri on pieni. Autanko sinua? Hä? Minä en tarvitse apua. Minäkin olen iso tyttö. Jatketaan sitten leikkiä. Ota meidät kiinni. Et sinä meitä kiinni saa. Tämä on tyhmä leikki. Voidaanko leikkiä jotain muuta? Voidaan. Ehdotan tosi kivaa isojen lasten leikkiä. Sen nimi on viekaskettu. Viekaskettu? Minä haluan leikkiä viekasta kettua. Miten sitä leikitään? Yksi meistä on viekaskettu. Muut hiipivät sitä kohti. Minä haluan olla viekaskettu. Pipsa on viekaskettu. Kun hän kääntää selkänsä, muut hiipivät kohti. Mutta jos Pipsa kääntyy ja näkee liikettä, leikkiään pitää palata lähtöpisteeseen. Jyri, minä näen kun leikuit. Aloita alusta. Juhu, minä voitin. Noin nopea ei saa olla. Saan olla ihan niin nopea kuin haluan. Jyri todistaa. Sitten on Olkan vuoro olla viekas kettu. Pipsan ja Jyrin pitää olla aivan liikkumatta. Pipsa, näin kun liikuit. Aloita alusta. Epäreilua. Tuijotit kunnes liikuin. Minä saan tuijottaa sinua niin kauan kuin haluan. Aloita alusta. Jyri voitti. Voidaanko leikkiä toista leikkiä? Voidaan, kunhan se sopii isoille tytöille. Välähti. Leikitään minun lempileikkiä. Se sopii isoille tytöille. Jyri, tiedätkö sinä mikä Pipsan lempileikki on? Pipsan lempileikki on kuralätäköissä hyppeleminen. Jyri, pois saappaat jalkaan, jos aiot loikata lätäkköön. Minä hain sinullekin kumisaappaat, Olka. Isot tytöt ei hyppele kuralätäköissä. Oho, olen minäkin iso. Jyri loikkaa oitis kuralätäköön. Pipsakin haluaisi hypellä lätäköissä, mutta hän haluaa vaikuttaa isolta tytöltä. Täällähän hypellään kuralätäkössä. Äiti possu ja isä possukin loikkaavat oitis kuralätäköön. Näyttää hauskalta. Niin näyttää. Jospa on semmoinen sääntö, joka antaa isojenkin tyttöjen hypellä lätäköissä. On, ihan taatusti. Lätäköön. Pipsa ja Olkakin loikkaavat kuralätäköön. Kaikki hyppelevät kuralätäkössä. Isotkin tytöt.